Moi kaikki! Tänään sää on mukava ja haluan nauttaa sinulle, missä asun. Asun opiskelija-asuntolassa Retrodormissa. Vain ulkomaalaiset opiskelijat asuvat täällä, mutta vanhemmat ihmiset asuivat täällä ennen. Nyt tulemme sisään. Täällä on pyöriä. Valitettavasti minulla ei ole pyörää. Asun 3. kerroksessa. Enkä aja hissiä. Minä kävelen. Tämä on minun kerros. Nämä ovat minun ystäväni. Alba ja Chloe. Tässä on olohuone, jossa me kaikki istumme iltaisin. Yleensä katsomme elokuvia, kuuntelemme musiikkia, valmistamme syömään. Tämä on Tomian kitara. Siellä on televisio, sohvapöytä, sohva ja 2 nojatuolia. Sitten keittiömme. Meillä on 2 pöytää. Täällä me yleensä syömme, mutta täällä piirtämme, opiskelemme, leikimme. Moi! Moi! Meillä on monia keittituoleja. Meillä on paljon jääkaappeja, koska meidän kerroksessa on 11 ihmistä. Tämä on ruokakaappi. Tässä on toinen ruokakaappi. Sitten ensimmäisessä huoneessa on myös jääkaappi, monia kaappeja. Tässä on myös mikro, liesi, uuni. Tämä on veiden keitin. Tämä on kahvin keitin. Pidän todella juoda teitä. Sitten erilaisissa huoneissa pesukoneet. Tämä on pesukone ja tämä on kuivausruuku. Sitten on suihkuhuone. Suihkulle on 2 paikkaa. Tässä on meidän parveke. Asun 315 huoneessa. Mennään nyt. Tämä on pieni, mutta erittäin mukava huoneeni. Siellä on vaatekaappi asioiden kanssa.
Vasemalla puolella on vessahuone. Siellä on vessa, peili ja pesuallas. Tämä on minun pöytäni ja tuoli. Opiskelen aina kannettavan kautta. Tämä on ikkuni. Rakastan, kun se on auki. Ikkunasta näen usein oravan, ketun ja jänisen. Minulla on myös pieni hylly, missä kirjojeni ovat. Tässä on sänkyni ja pieni lampu. Siinä kaikki. Nähdään, moi!